Pekka Aalto on juossut useita kertoja 5000 kilometrin kilpailun viimeksi 42 päivässä, siis keskimäärin päivässä 114 kilometriä. Ja hänen veljensä Henrik Aalto on 16-asteisessa vedessä yrittänyt uida kanaalin yli Englannista Ranskaan. 8 kilometriä jäi uimatta. Kokeilkaa tätä. Kaverit ovat täällä tänään. Ultrajuoksija Pekka ja ultrauimari Henrik. Tervetuloa. Aloitetaan heti tämmöisellä tyhmällä maallikon kysymyksellä, kun en ole juossut kuin 5 kilometriä ja puolet siitäkin kävelin ja uinut en ole kuin 1 kilometrin kellukkeella suunnilleen. Niin miten te psyykkaatte itse? Mitä te teette, kun rasitus on niin sietämätön, että tekee mieli lopettaa, olette aivan uuvuksissa? Miten te psyykkaatte itse? Jos aloitetaan vaikka Pekasta. No, pitää vaan löytää voimaa niin kuin jatkaa, että Kuunteleeko musiikkia tai... Joo, niin, eli joskus käy niin, että keksii eri tapoja, millä pääsee sen heikon hetken yli, eli pistää musiikkia soimaan tai menee juoksemaan joidenkin ystävien kanssa ja juttelee heidän kanssaan ja sit sitä kautta pääsee niiden vaikeiden hetkien yli. No mites Henrik, kun sä uit kanaalin yli ja taas kesällä on seuraava yritys, niin kun sä siinä uit, niin onko sulla joku kikka, millä sä pystyt jatkamaan, vaikka tuntuu kramppeja ja tuntuu todella pahalta? No yrittää vaan olla ajattelematta sitä kipua ja menee yrittää ajatella jotain hyvää tai sitten päättää vaan jatkaa siitä läpi ja tietää, että yleensä se menee ohi ja sitten pystyy jatkamaan, vaikka olisi kipuja. Ja sitten yksi tapa on myös se, että ihan suoraan keskittyy siihen kipuun. Jos suoraan pystyy keskittymään siihen, niin sitten ei tunne sitä, kun tuntee vaan sen oman keskittymisensä. Mutta et päättää vaan sisulla mennä läpi ja yrittää olla onnellinen. Se on uskomaton, koska siinä varmaan matka-aikana tapahtuu kaikenlaista. Mua kiinnosti esimerkiksi tämä 5000 kilometrin kilpailu. Niin miten sä lasket, kun se juostaan siellä New Yorkissa noin kilometrin radalla, niin laskeeko sä, että 4990 kierrosta enää jäljellä, vai miten sä ajattelet sen matkan aikana, kun siinä nukutaan 5 tuntia vaan välillä yöllä ja juostaan keskimäärin 114 kilometriä päivässä? No, eli se jaetaan aina, joka päivä on niinku aamulla menet töihin, niin mä menen juoksemaan ja sitten päivänkin mä jaan 4 osaan tai 3 osaan, eli 3 taukoa. Eli jos mä aloitan 6 aamulla, kaikki aloittaa samaan aikaan juoksemisen, sitten mä otan 11 ekan tauon, noin 15 minuuttia tai 12. Eli sitä ajattelee vaan seuraavaa taukoa. Joskus ajattelee seuraavaa ruokailua, koska me kävellään ja syödään samalla. Että me jaetaan osiin vaan, että en mä koskaan ajattele, että no nyt on 4500 kilsaa enemmän. Entä Henrik, sä sanoit tuolla takahuoneen puolella, että kun sä seuraavan kerran yrität uida tuon kanaalin yli, niin sun pitää saada painoa lisää 10 kiloa. Mihin sä tarvitset 10 kiloa lisää painoa? Lämmöeristykseen. Kun se tosiaan on 15-16 astetta se vesi, niin siinä rupeaa ruumiin lämpö lähtee nopeasti pois, niin rasva on siihen paras suojakeino. Te kuulutte myös sellaisen, jos voi sanoa näin, gurun, intialaisen gurun, Sri Chinmoyn opetuslapsi, jos voi sanoa näin. Siihen kuuluu muun muassa mietiskely tähän oppiin. Siihen kuuluu muun muassa selibaatti ja sitten nämä ylipitkät matkat. Kertokaa mulle, miksi selibaatti? Miksi? No se on henkisillä ihmisillä, että on kaikki nunnat ja munkitkin on selibaatissa ja sitten idässä kanssa sama, että siellä henkiset ihmiset. Kun tosissaan yrittää keskittyä johonkin juttuun, niin sitten
parempi jättää muut jutut pois. Niin kuin. Ja sitten se on varsinkin, kun toi niin kuin, seksuaalisuus on niin vahva niin kuin, että jos niin kuin, joka kerta, jos etsii jotain tyttöä, niin kerta kun näkee jonkun kauniin tytön, niin siinä menee mieli sekaisin ja sitten kaikenlaisia hormoneja rupeaa kehittymään. Mutta sitten jos on silleen, että mä nyt on henkinen, mä oon onnellinen muutenkin, niin sitten ei tarvii niinku sitä, sit pystyy niinku työntämään sen, että mä katon tonne. No tähän kuuluu tähän oppiin muun muassa myös se, että on kasvisravintoa, eikö totta? Joo. Miten te tuutte toimeen sillä, Pekka, siis, koska teillä on ihan hirveä energiankulutus? Niin... Joo, eikä mähän syön kaikkea paitsi lihaa siis, eli kyllähän mä syön suklaata ja kokista ja pullaa ja kyllä niistä kaloreita saa vaikka millä mitalla, mutta kunnon ruoka, paljon kunnon ruokaa, niin sehän on se perusta. Mutta kasvisruokailu on ehkä ajateltu, että se on vähän kevyempi, että se auttaisi ehkä vähän meditaatiota myöskin sitten, että kun on vähän kevyempi oli niin. Miten nämä ultramatkat, kun ne kuuluu tavallaan tämän Sri Chinmoyn oppiin, niin minkä takia ultramatkat kuuluu siihen, tämmöinen ultraurheilu? Siinä joutuu voittaa itsensä niin vahvasti, että tämmöiset lyhyet matkat, niin siinä niin tietää, että se kestää vain lyhyen ajan, niin siinä ei tarvitse niin paljon kamppailla oman mielensä kanssa, mutta sitten kun se menee niin pitkälle, niin siinä pitää niin kuin voittaa oma mieli, että jos ajattelee, että mä joudun kärsimään vielä 10 tuntia tai mä joudun kärsimään vielä monta päivää, niin ei pysty tekemään sitä. Mutta sitten jos niin kuin pystyy olemaan sydämessään onnellinen ja niin kuin, olemaan tuntematta niin kuin sitä fyysistä kipua, aina se ei ole, se on vaan kipua välillä tulee ja sitten menee pois. Niin sitten niin kuin se, että siinä pystyy niin kuin voittamaan sen niin kuin, mielen rajoittavan tekijän. Mä voin sanoa, että kaikki sisimmaharrastajathan ei tee tällaisia asioita kuin me. Että sehän ei ole suoranaisesti niin, mutta kyllähän tykkää niistä, koska siinä just mennään vähän mielen toiselle puolelle joskus. Ja mä oon joskus juossut tosi hyvin, sitten kun on tullut huono viikko ja kaikki on mun ohi, niin sekin kehittää. Että kun huomaakin, että sitä on niinku, kaikki juoksee ohi koko ajan, niin siinäkin täytyy vaan nöyrästi jatkaa ja yrittää löytää taas voimaa ja näin, niin sekin on hyvin kehittävää. Viimeinen suuri kysymys, kun tulee siinä matkan aikana kanaalia ylittäessä tai 5000 kilometrin kilpailussa, niin varmasti semmoinen hetki joskus, että miksi ihmeessä mä teen tätä näin? Kuinka monta kertaa teillä on tullut, että kun menee kanaalin yli tai on juossut jo 4500 kilometriä, että miksi ihmeessä mä teen tätä? No, mulla on se, että tosiaan kukaan suomalainen ei ole vielä tehnyt sitä. Ja suomalaiset on kumminkin tunnetusti hyviä uimareita, niin tuo aika, että yksi suomalainen senkin tekisi. Niin se motivoi? Motivoi, joo. Entäs Pekka? No mulle tuli just toi kysymys oikeastaan ekassa. Suurin piirtein 1000 kilometrin kilpailussa tuli todellakin, että miksi ihmeessä mä teen tätä, kun jalat oli ihan jumissa ja vielä piti vaan jatkaa. Niin. Ja silloin muutenkään niin, että kun ne on ihan jumissa, niin kun kävelee kierroksen, niin sitten ne yleensä aukeaa ja pystyy taas juoksemaan. Mutta silloin mulle todellakin tuli, että miksi ihmeessä mä tällaista teen. Mutta nykyään se on enemmänkin, se antaa niin paljon, mä saan sellaista sisäistä iloa. Harvemmin tulee nykyään se kysymys eteen. Koska se antaa enemmän kuin siihen pistää voimaa. Kiitoksia ja onnea seuraavaan.